Hyvää huomenta. Ajattelin tulla kertomaan sinulle, että olet kaunis. Todella kaunis, vaikka sinusta ei ehkä aamulla siltä tuntunutkaan. Kävelit ehkä hieman kankeasti. Jumeja ja kipuja kehossasi. Todeten, että aamu tuli selkeästi taas liian nopeasti. Silti haluan muistuttaa, että toista kaltaistasi ei ole. Ei yhtään tuollaista ainutlaatuista sinua. Eikä sinun arvoa vähennä silmäpussit, huolittelematon parta tai juuri kasvua puskeva hiuskuontalo. Ei ollenkaan. Taisit valvoa yön. Se kiisi kuin pikajuna ohi, ottamatta sinua pysäkiltä kyytiin. Se uni. Joskus se haaveilemamme syvä uni ja palautumisen olemattomuus paljastuu mittaavista laitteistamme aamulla, vaikka unettomuudesta kertoo totuuden myös kirvelevät silmät ja alakuloinen mieli. Mutta muistathan, että ne peilikuvasta mollaamasi kasvojen uurteet ja juonteet, nuo kallioperään syventyneet kuilut, jäätävän kovassa kulutuksessa muotoutuneet vuonot ovat elämämme tarina. Sekin ainutlaatuinen. Välillä raadollinen ja haastava, mutta rösöineen ja kulmineen käsittämättömän kiinnostava. Ei kukaan täällä ole aitona omana itsenään toistaan kummoisempi. Sama poljenta pään sisällä omasta riittämättömyydestä, vaikka valtavasti olisi tehnytkin. Sama alaspainava jupina omasta kelpaamattomuudesta, vaikka hirmuisesti on tehnyt töitä, selvitäkseen kaikesta. Ole siis armollisempi itsellesikin. Sillä tavalla ehkä hieman rennompi kovia kokeneelle sinulle, jonka on vaikeampi jaksaa, jos jatkuvasti väheksyt, etkä hyväksy. Tästä tulee ihan semihyvä päivä. Laita teevesi kiehumaan tai kahvi tippumaan. Hengitetään pari kertaa syvään ja mietitään yhdessä ainakin yksi juttu, jossa sinä olet huikean hyvä, lahjakas ja taitava. Ja sitten muistellaan kertaa, kun olet tuntenut itsesi tosi nätiksi tai tosi komeaksi. Muistat, miten paljon upeita piirteitä Luoja on sinunkin luonut. Sillä kaunishan sinä olet. Elämästä ja maailman kiireisestä repivyydestä huolimatta. Huonosti nukutusta yöstä huolimatta. Rakkaudella ihmisyytesi.